Tylsin tubettaja toivottaa oikein hyvää heinäkuista iltaa. Pidempi tauko täältä saunasta, voi sanoa, että on sen verran sauna ollut ulkona, ettei ole tarvinnut paljon lämmitellä. Muistaakseni 6. kesäkuuta on viimeksi lämmitetty tämä sauna ja silloinhan Suomi meni jatkoajalle Kanadaa vastaan. Sen enempää siitä puhumatta, mennään maistelemaan tämmöistä, joka on tullut kaverikseni tämän kesän aikana. Olutta alkoi jossain vaiheessa olevan ehkä jopa vähän pakin pyöräyttä liikaa, niin mentiin tämmöisen kabinetin puolelle ja silloin sehän ei voi olla kuin hyvä asia, varsinkin se on Mouselandista, Saksasta. Yllättävän tyhjä ja tönikkä ja lasissa valmiiksi. Otetaan pikku makutesti tästä. Tämä on oikein hyvä. Suosittelen kokeilemaan. Makutestinä sillä on se hassu, että tämä ei ole ensimmäinen 3 litran tönikkä, joka on tyhjä tänä kesänä, mutta Dieserwein Würde aus Riesling Trauben Herslergen der Weltschluss zu Zendur Nelsden Weisbrunn Schorten Jahl Beschrecht durch Schengen Fischen und Leckwein Charter. Ja sama suomiksi. Juokaa kylmänä. Ai, anteeksi, täällä on englanniksi myös. This wine, this white wine is made from the Riesling grape, one of the most noble white varietals. It has been selected for its crisp and refreshing character. Characterhan on tämä, se on se. One of the most spectacular river landscape in Germany. Aha. Se on siis joki. No ei ihmekään, kun tää menee kuin joen lailla kurkustakin alas. Joka ikinen kerta 8% vahvuudella. Ei siis hirveen paha. Aina on muistanut, mitä viimeisen lasin jälkeen sanoin. Hyvää yötä. Sopisi erittäin hyvin ripsien kanssa. On tossa tullut tehty sitten pari tämmöistä jonkinnäköistä grillausvideoita. Anteeksi, ettei ole niissä ollut oma itse. Noni-sanaa käytin toistakymmentä kertaa edellisessä videossa. No, näitä sattuu. Terve miestä ei ole muuten näkynyt. Hyvä näin. Katsonko mä kameraan? Katson. Ui, perkele. Maistetaan vielä vähän. Joo, ja tämähän on siitä hauska pikku juttu, että no, otetaan sitä alaspäin ja pistetään tohon, että miten tää homma niinku pelittää näin niinku kansan kautta, mutta tää on niin loppu, että otetaan se tuolta suoraan ulos, että näähän kannattaa sitten hyödyntää sillä, että loppujen lopuksi iskee tohon noin pienen reiän ja imasee sieltä, niin loputkin, mutta tää tulee ihan täällä laitaa näitä, tää on kylmää, tää on jo vähän pidemmänkin aikaa. Ihan loppuun asti kannattaa käyttää. Sieltä tulee vieläkin. Ja sitten tuosta. Joo. Tosiaan piti siirtyä näihin mietoihin viineihin sen takia, koska vähän pyöreys alkoi näyttää maapallolta oluen kautta. Lomalla tuli muutama juotu. Oli niitä välipäiviäkin siinä. Sitten johti siideriä. Ei vain äsken. No joo, turha sun selitellä. Alkoi selittelemään. En. 4 minuuttia 7 sekuntia. Hyvästi. Hei! Tossahan tuli muutama muuten ja tilaajakin. 29 tila 30 kävi jo, mutta sitten joku päätti, että en helvetissä rupea näitä katsoa yhtään enempää. Poistan tuon kaverin elämästäni. Se en ollut minä. Minä tykkään edelleen itsestä. Hyvää lauantai perjantaiilla jatkoa. Vierasta tämä meni. Moikataan, kun tavataan.